Katselemme kauniimpia vinylikansia. Hector. Ja Hector. Liisa Pien. Minun favorit. Hectorok. Hector Eurooppa. Nostalgia. Yhtenä iltana. Varjot ja lakanat. Hyvä yötä, Bambi. Nuku, idiootti. Ja Karjala ja mustat lasit. Sisältää muun kappaleen Kolme kaupuita ratsastaa. Doris. Varaani. Kookospääkinä kitara. Tatsun Tisalla. Yö kun saapuu Helsinkiin. Tuomari Nurmio. Lasten mehu hetki päätyi ikävästi. Käytettyä rakkautta, tuomari Nurmio. Maailmanpyörä palaa, Nurmio. Leviant Leanings, unelmia ja toiveita. Leviant Leanings, kokoelma. Juisi Leskinen, Koitus Int. Grand Slam. XV Yö, tauko. Juisi Leskinen, sinä. Juisi Leskinen, parhaat. Juisi Leskinen, Grand Slam, yölento. Pekka Sträng, tasavallan presidentti.